Hello ja tervetuloa tämän kertaisen videon pariin. Muista äänestää kirkollisvaaleissa. Noni, nyt jos sä katsoit tähän saakka, niin mä oon saanut sanottua se, mitä mä halusin sanoa tällä videolla. Mä en todellakaan ajatellut, että tää olisi tämän kertaisen videon aihe vielä itekään eilen. Mun piti itse asiassa puhua mun hihatatuoinnista, josta me jutellaan sit ilmeisesti ensi videossa. Miksi munkin kaapussa? No, mulla sit tulee tämmönen kaapissa. Ja miksi kirkollisvaaleista? Eihän se kiinnosta ketään. Just sen takia, koska näin mäkin ajattelin, kunnes viime yönä sitten kahdelta yöllä vietin 45 minuuttia kirkollisvaalikoneen parissa ja tutustuin tähän aiheeseen. Ja vaalithan on tänä sunnuntaina. No niin, mä otan tän kaapun pois. Tää vaan sattuu olemaan yhden Freddy Potterilta jäänyt mun kaappiin. Mä siis niinku moni muu suomalainen kuuluu kirkkoon ja mä en itse pidä itseäni kovin niinku uskonnollisena ihmisenä. Mä en esimerkiksi muista milloin mä olisin käynyt viimeksi kirkossa. Mun kosketus arkielämässä kirkkoon on se, kun kirkko- ja kaupunkilehti tulee ja mä kierrätän sen. Mut toisaalta sit mummi on pienenä käyttänyt mua kirkossa, että me ollaan siellä käyty, mä silloin tällöin rukoilen. Mä oon ollut isos nuorena, eli suomalaisella semmosella keskiarvolla, niin mä varmaan jollakin tavalla niinku on uskonnollinen ulkopuolisen silmin katsottuna. Mut kirkko itsessään ei ole se syy, minkä takia mä niinku kehotan äänestämään kirkollisvaaleissa, vaan Ylen tekemä uutinen siitä, miten 4 miljoonaa ihmistä kuuluu Suomessa kirkkoon ja vaan 15,5% suomalaista äänesti viime kirkollisvaaleissa. Se on siis niinku käsittämättömän pieni luku ja tää herätti mussa niinku ajatuksen ja mielenkiinnon, minkä takia mä aloin lukea tää juttuun. Ja tässä samassa tullaan siihen, että onko seurakuntavaalit, jossa mä en vieläkään edes tiedä mitä siellä valitaan, luottamushenkilöt on se, mitä seurakuntavaaleissa valitaan. Onko paras tapa niinku valita se, että on kansanäänestys, jos 16% vaan osallistuu. Ja tohon systeemiin niin pitäisi nimenomaan puuttua lukujen kautta meidän äänestäjien. Sitä paitsi mun käsittääkseni seurakuntavaalit on yksi ainoita vaaleja, siis ainoa. Ootas, tsekataas tää fakta. Kyllä! Seurakuntavaalit on ainoat vaalit, missä 16-vuotiaana voi käydä äänestämässä. Eli turha itkeä sit kevään eduskuntavaaleissa, et kun ei oo ikää, jos ei oo nytten hyödyntänyt sitä hetkeä, kun on ikää käydä harjoittelemassa äänestämistä. Näyttäkää 16-vuotiaat, että te haluatte äänestää, niin te saatte sen ehkä muihinkin vaaleihin. No jos sit puhutaan järjestelmistä, niin kirkollisvero on se, mitä kaikki kirkkoon kuuluvat maksaa. Ja mä en tiedä, onko sekään niinku paras järjestelmä. Mä en toisaalta rehellisesti edes tiedä, paljon mulla menee kirkollisveroa vuodessa. Mä en oo tsekannut sitä. Siis sehän näkee varmaan veropaperissa. Onks mulla tää? Katsotaan. Tietääks niinku ihmisellä on tää laatikko, missä on tärkeät paperit. Mä oon maksanut arvopapereiden hoidossa. Minkä helppiä arvopapereja? Siis kirkollisvero on niin pieni, että sitä ei löydy verotiedoista. No, katsotaan sekin koneelta. Noniin, täältä se löytyy. Helsingissä veroprosentti on 1 kirkollisprosentti. Helsingissä veroprosentti kirkollisverolle on 1%. Mä en edes oikeesti itse tiedä paljon sitä menee, jos emme sitä tuota tsekkaa. Ja se perustelu, minkä takia mä maksan kirkollisveroa, ei liity mitenkään uskontoon, vaan mä maksan kirkollisveroa sen takia, että se on mun helpoin tapa tehdä hyväntekeväisyyttä. Mä ajattelen, että se raha menee tuolla niinku nuorten leiritoimintaan, muskaritoimintaan, perhepäiväkerhoihin, tähän mitä niinku tehdään vanhustenhoidon yksinäisten ja köyhien puolesta niin kotimaassa kuin ulkomaillakin kirkon toimesta. Ja tää on se syy, minkä takia mä maksan kirkollisveroa. Ei se, että mulla olisi joku niinku ane annettavana kirkolle näin 2018. Ei vaan mä näen sen niinku hyvän tekeväisyydellä. Se on helppo tapa tehdä hyvää. Ja tässä tullaan taas siihen Yle Uutisen juttuun, jonka mä luin, koska siellä nimenomaan sanottiin, että kirkollisvaaleista pitäisi olla kiinnostunut sen takia, koska me valitaan ne tyypit seurakuntavaaleissa, jotka päättää, mihin toi sun kirkollisvero menee. No niin, tässä kohtaa sä oot ymmärtänyt. Loogisena ihmisenä tää vie mun huomion siitä, koska jos mulla on äänioikeus, mä maksan joka tapauksessa sitä kirkollisveroa, ja tilanne on niinku se, että nyt valitaan niitä ihmisiä, jotka päättää sit, mihin se kirkollisvero menee, ja se mua kiinnostaa. No, sit mä hetken aikaa googlailin ja löysin myös vaalikoneen kirkollisvaaleihin. En todellakaan tiedä, että sellaistakin on. Ja se löytyy siis tosta alta biolinkistä, sä voit biolinkistä, siis tosta boksin linkistä. Sä voit käydä kattoo, kuka sun ehdokas olisi, jos tekisit vaalikoneen. Tää vaalikone nimittäin opetti mulle jo paljon uutta. Ensinnäkin sen, että Helsingin seurakunta on jaettu johonkin eri alueisiin, koska mäkään en oo Helsingin seurakunnassa, vaan mä oon Haagan seurakunnassa. Toisekseen
Se, miten toi vaalikone johdattelee kysymyksiä, oli ihanaa, koska mäkään en tiedä mun kirkon toimistonnasta yhtään mitään, ja sen takia, että mä oon muuttanut alueelle, ja sen takia, että mä heitän sen kirkko- ja kaupunkilehden valitettavasti roskiin. Enkä, mä toimitan uskon toimitustani itsekseni tällä hetkellä omaehtoisesti. Mun tarvitsee tätä selittää. Mutta pointtina on se, että tää vaalikone nimenomaan auttaa siinä, että se kertoo kyllä, mistä pitää olla kiinnostunut ja mitä näissä vaaleissa päätetään. Ensinnäkin tää alkaa tää vaalikone sillä, että täällä kysytään se, mikä sulle kirkossa on tärkeetä. Joten mä pystyn esimerkiksi vastaamaan, että mulle tää kaikki kerhotoiminta, vanhusten auttaminen ja muu on tärkeetä, minkä mä koen tarpeelliseksi, että miksi kirkko on olemassa tänä päivänä. Ja sit jos siellä on tommoista messuja ja muuta harrastetoimintaa, tai siis messutoimintaa, uskonnollista, Jumalan palvelusta, mikä ei oo mulle tällä hetkellä niin tärkeitä, niin mä valitsen niitä. Ja nimenomaan täällä niinku kysytään vielä, että missä pitäis parantaa. Ja sit jos täällä on yksi kohta, julistaminen ja uskoon kutsuminen, joka on mulle semmonen, että sitä mä vihaan. Siinä kohtaa mä niinku ymmärrän ateisteja ja kirkosta eronneista, että en mäkään siitä puolesta kirkossa tykkää. Siis mä käytän tässä semmoista niinku urheiluvertausta, että jos mä oon niinku vannoutunut Valioliigan kattoja Manchester Unitedin kannattaja, tiedän, että mä vihaan Manchester Cityä, sit siellä on niinku jotain joukkueita, vaikka Watfordi. En tiedä mitään siitä. En edes tiedä, mistäpä Englantiasta tulee. Mut jos joku alkaa mulle julistamaan, että Watford on maailman paras joukkue, kannata sitä, ota tästä pelipaita, tuu tänne, katso peli! Siinä vaiheessa se on game over mulle. Mä alan vihaamaan sitä Watfordia. Sen takia mä uskon näin 2018, että hei, kyllä jengi löytää sinne kirkkoon, jos siltä tuntuu. Kyllä jengi löytää sen sun uskonnon, jos siltä tuntuu. Ei se ole jotain semmoista, mitä meidän täytyy mennä niinku ovelta ovelle kaupittelemassa. En mäkään käy neuvomassa, miten Rubikin kuutiota ratkaista ovelle ovelle. Jos joku sen haluaa selvittää, hän sen kyllä Googlesta löytää. Myös sen kirkko. Sitten täällä on mahtava asia niin kuin siitä tää valikone, että tää kysytään suoraan suhde uskontoon. Onko kaikki Raamatussa kirjoitettava täysin sanasta sitä totta? Ja mä pystyn sanoa sinne, että no ei varmaan ole, että eihän tässä nyt ole niin mitään pointtia. Ja tää lista vaan niin kuin menee siinä eteenpäin, että kun mä lähdin tuohon valikoneeseen, anna sille mahdollisuus. Koska se vei mukanaan. Se opetti ensinnäkin sitä, että missä niinku kirkko, johon minä kuulun, on tällä hetkellä. Siellä puhutaan vaikka, miten nuortiin pitäisi osallistaa. Mitä jos talous menee edelleen kuralle, niin mistä me vähennetään? Mä en tiedä, mutta periaatteessa nyt mä tiedän, että talous menee ilmeisesti kirkolla kuralle. Meidän yksi vaihtoehto rahoittaa nostaa kirkollisveroa tai myydä kiinteistöjä. Näitä kaikki pohditaan tuolla vaalikoneissa ja vaaleissa. Ja jos ne on jotain, mitä niinku sua huolettaa, niin tuolla sä pystyt etsimään ehdokkaan, joka myös sit ajaa näitä sun asioita eteenpäin. Ja kun mun pointti on nimenomaan niinku se, että mun tai sun ei tarvitse olla kiinnostunut, mitä siellä kirkossa tapahtuu, mutta kun meitä kuitenkin siellä 4 miljoonaa ihmistä on, moni on siellä, niin nyt valitaan niitä ihmisiä, ketkä siitä aiheesta on kiinnostunut. Ja sit meidän ei tarvitse pohtia näitä asioita niinku seuraavaan 4 vuoteen. Mutta nyt meillä on mahdollisuus tehdä muutos. Niinku koska kuten parisuhteessakin, niin aina se ero ei ole ainut vaihtoehto, kun tulee ongelmia. Myös kirkosta ero ei ole ainut vaihtoehto, kun tulee ongelmia. Me voidaan työstää sitä meidän suhdetta. Ja nimenomaan tää vaalikoneessa mua ilahdutti se, että täällä puhutaan nyt niistä asioista, että millainen kirkko pitäisi olla 2010-luvulla. Siellä nimenomaan nyt niinku kysytään niitä kysymyksiä ajankohtaiset osiossa, mitä meitä niinku tänä päivänä pohdituttaa, mitkä monesti tulee sillä tavalla, että kirkko on näissä vanhollinen. Ei meidän tarvitse olla, koska nyt me voidaan äänestää niitä ehdokkaita, jotka olis sitten nuorekkaita, jos me niin koetaan, että kirkon pitää siihen suuntaan mennä. Siellä on ajankohtaisista keskusteluista mukana esimerkiksi niinku pakolaiset mukana. Pitääkö kirkon toiminnalla vaan kantasuomalaisiin vai pakolaisiin vai sekä, että mites ilmastonmuutos, pitäisikö kirkon tapahtumissa olla tarjoilematta liharuokaa, että annetaan vaan vegesafkaa, mites se vihreä jalanjälki, hiilijalanjälki, miten kirkko ottaa sen huomioon. Entä sit puolestaan se, että jos on eri käsityksiä avioliitosta ja samaa sukupuolta olevia pitäisi vihkiä, niin saako papit sen tehdä? No mikä ajatus sulla on sit taas puolestaan siitä, että eutanasiastakin keskustellaan, mikä kirkon kanta on siihen? Ja siinä nyt vaalikoneessa nimenomaan kysytään sun kantaa, jotta sä löytäisit ehdokkaan, joka edustaisi sitä sun näkemystä siellä sun kirkossa. Ja sillä tavalla se kirkko muuttuisi enemmän sun näköiseksi paikaksi. Jos 14% vaan äänestää, ja ne kaikki on niitä ihan eri arvoja jakavia ihmisiä kuin sinä, niin se sun kirkko tulee pysyä siinä niinku vanhollisena, mistä sä et tykkää välttämättä. Tai ainakin niinku näin mun tapauksessa tää on. Tää oli tämmönen video tällä kertaa. Mä en todellakaan ajatellut, että mä mun kanavallani tuun tekee kirkollisvaalojen niinku puolesta puhumisvideon. Mut tää ajatus niinku piti, tää kaikki niinku ajatus mun sisällä ja ajatus kirkollisvaaleista piti mut hereillä viime yönä 45 minuuttia. Sillä mä halusin tän ulos tähän kameralle. Mä halusin tän tänne mun kanavalle, koska tää on taas niinku siinä genressä, että niinku mä oikeesti seison tän
videon ja ajatuksen takana, niin kuin kaikessa muunkin mun sisällössä, mutta niin kuin tässä tosi vahvasti. Ja sen takia mä en välitä, jos niin kuin kirkollisvaalit sananaan se, mikä sai niin kuin 15% mun normaalista yleisöstä vaan katsoa tän. Mutta mun pointti on se, että jos mä edes herätin jonkun kiinnostuksen, että sä jaksat nähdä sen 5 minuuttia, että sä teet ton vaalikoneen, tai vielä parempaa, että sä käytät sen sun äänioikeutus, niin mä koen, että tää video oli tekemisen arvoinen. Ensi kerralla jutellaan tästä hihasta. Nyt mä sanon kiitos ja palataan äänestä, jos siltä tuntuu. Hei, tehdään vielä semmonen, koska mä tiedän, että tää on YouTube. Mä haluun, että tää tavoittaa mahdollisimman monta ihmistä. Jos tällä videolla on vaalipäivää mennessä 10 000 ääntä, mä käyn äänestää munkkikaavossa. Teitä lupauksia just vaan sen takia, koska... No, tää on YouTube. Kysytin, mitä tää amma toimii. Mutta, ei mitään. Ja laita peukku, jos tykkäsit videosta. Nähdään ensi kerralla.